viikkoja on touhuttu, on puita kaadettu. On multa ylös kaivettu ja soraa ajettu. Siinä mopot, autot, traktoritkin hienon parkin saa. Ja asfaltilla komeus se vielä kruunataan. Kyllä Mustasaaren kommunilla lännen tuosta riittää, kun lukiolle uutta parkkipaikkaa tarvitaan. Almantien asukkaat, ne tuskin siitä kiittää, kun kulkijoita lisää kotikatuun haalitaan. On Almantien leikkipuisto toimiva ja hieno. Siellä pääsee lapsukaiset leikkilaitteisiin. Pienten lasten vanhempien toivomus on vieno, jos vaikka yksi valolamppu puistoon saataisiin. Kyllä sinne kaikki hienot vempeleet on toki saatu. Karuselli, laskumäki, keinut ynnä muu. Ei halpaa ole hankittu, vaan korkea on laatu. Se sanoo, että on ääneen myöskin käyttäjien suun. Siellä tarkkaan pitää iltasella eteen katsoa, kun aurinko ei puistoon enää anna valoa. Niin käyttöaste puistolle olisi tosi korkea, jos illalla ei muistuttaisi synkkää korpea. Toki parkkipaikka tärkeä on kunnan nuorille, ettei liian varhain jaloille he nousi suorille. Kun oven eteen melkein istuen saa kulkea, ei raitin ilman myrkytyskään ole huolena. Kun oven eteen melkein istuen saa kulkea, ei raitin ilman myrkytyskään ole huolena.